muista. Se yksi niiden... Onko se nyt basisti vai kitaristi? Niin, en mä oo kuullut kyllä tätä. Koska oot kertonut? Tästä varmaan viime viikolla. En mä muista ainakaan. Kerro. Tai kato nyt, mä yritän palautella. No mä kerron. Onko vähän? Tois kyllä se toi rotsi, kun siitä olis hihat pois vielä. Niin se oi, niin. Miten se sun juttu meni, että mä aktivoin vähän itteni? Niin, se oli se, kun mun piti lukea koulukokeisiin. Ja sun oli se toinen juttu. No, mä... Muistat. No niin. Snap. Mä sanon sisällä sitten. Joo. Semmoinen, että kun sanoit, tuli vaan siitä vielä, kun sanoit, että faija otti yberpuolti tai hullut puolti. Mä oon pakko kertoa semmoinen juttu, mitä me tehtiin proivoikaan ennen Landerin, että faija otti yberpuolti. Ei, se on niin pitkä. Niin, kato, kun meillä on aina, jos on joku tosi hyvä bändi tuolla hotellilla, niin me otetaan huoneet siellä kaverikohdassa. Joo. Niin tota, me otetaan ne huoneet sieltä ja sitten mennään niin, keitottaa. Pääsee, kato, joo. Niin, se oli varmaan lauantaina, oli Martin keikka oli siellä ja sitten meitä oli, no meitä nyt oli varmaan joku kymmenkunta siellä ja sitten tota. Niin siis sun kavereit? Joo, tai siis me olin Ilpon kanssa ja sitten oli Ilpon kavereit ja niiden niin, tyttöystäviä. Niin, mutta oli varmaan enemmänkin porukkaa niin koko paikassa. Oli, mutta siis me oltiin niin kaveriporukassa. Sitten me oltiin siinä päivällä ottaa kuppi ja katsottiin, että se... Hitsi, olisiko se ollut se, mikä... Onko se pitkä iä? No kyllähän se nyt jonkun mittainen on. Eikö se olla aika... Kun mä oon saanut sellaisen kuvan, että se on aika massiivisen kokoinen. Joo. Niin kuin siis... Kyllä se varmaan joku... Joo. 95. Joo. Siis servo vai? Niin. Joo. Joku 190 ehkä. No mun mielestä. Mä nyt en mene ihan vakuuseen, mutta... Me oltiin sit ottaa Herttaksen terassin kuppiin ja... Sit katsottiin, onko se nyt miikkulainen. Mikä se on se? Niin Moody Mook. Joku, Moody. Moody Blues? Moody Mookkuna vai? Joku tällainen. Joo. Katsottiin, että se hilaa siellä niinku terassilla niinku eestaan. Se muuta, että mikähän silloin, että se on ihan niinku sekasin tuolla. Mä en tunnista muuta kuin servoa. Ja sitten tota, no sitten tuli Mara ja sitten se toinen niistä bändin jätkistä siihen. Ja sitten kävi jotain, moro Mara, että sulla on tänään keikka täällä, että niinku tuli kattoo ja sitten jotain höpöteltiin. Onko se sama laitti kuin se kaikki nolla? Joo, se vetää, joo, just se vetää sellaisella ihan törkeen hyvällä. Joo. Tota, aksentilla vai miksi sit nyt sanotaan. Joo, sellainen ihan sika hyvä. Tamperelaista. En tiedä yhtään. Mä luulen, että Tampereella. Sitten me ajattelin, että saako se heittää niinku biisi toiveita. Joo, totta kai. Ja sitten mun kaveri on ihan, että kissanainen on paras biisi. Et pystytkö Martti millään pistää tänään kissan astetta, että se olisi niin makeeta. Sitten, no kissanainen, eipä olla aikoihin kissanaista keikoilla. No kissanainen kuulostaa aikaa hyvälle. Pistetään sulle kissanainen. Se on varmaan ollut ensimmäinen biisi, mikä siellä on. Sitten ne otti kuppi ja katselivat, että missähän se yksi kanssa. Tarkoitan tästä tuolta, kuka tuolla hilaa tuolla terassilla estääs. Sitten on, hei, tuu tänne sieltä. No me äsken katsottiin, että se varmaan teitettiin, kun se hilaa siellä estää siellä yläterassilla. No sit se tuli siihen, kun varmaan joku pari tuntia niiden se kanssa heitettiin läpi. Joku tommonen. Niiden kanssa otettiin kuppiin siihen ja sit me ollaan aina just tän mun kaverin kanssa. Se olisi makea päästä, jos niiden kanssa heitetty läppää oikein niinku. Me ollaan aina eturivissä, me mennään tyliin, kun niillä alkaa keikka 12, me mennään 11 siihen niinku lavan eteen ja siinä otetaan sit keittoon. Ja... Tarvinnä joku kerta porukan vuoden. Joo, se on keikata. Niin. Ja sit oli yksi kerta niin hyvä, me oltiin vappuun laivalla. Joo. Martti Servo oli siellä, sen takia me lähtiin sinne. Niin, mä menen sit kai sen takia. Niin me oltiin siellä sitten ja sit oltiin niitten kanssa samaan aikaan hississä, jotain läppää heitettiin. Ja niin. Yrittää olla sille oikein, no joo, hyvä keikka. Mä annan sota keitto ollenkaan se. Sane. No otti se ainakin silloin terassilla. Otti vai? Niin kun mä ajattelin, että se tuntuu ainakin semmoinen niin aika rennot kaverille. Niin kuin, oi, kiitos. Tuli ottaako se mitään? Ja se on se heittää, kun se heittää sit läppää. Osaan jäämät jo vai? Joo. Okay. Niin se on niin... Se blossi välissä. Ai vitsi, se vetää niin hyvin. Se oli just niin hyvä. No eikö se ole perukki, mikä siellä on päässä? On. Mut... Se oli ilman perukkia terassilla. Oliko? Oli. Minkä näköinen se oli? Mun mielestä sillä oli aika sellainen... Kalju. Ei se mun mäkin olisin heittänyt kaljun niin. Tuva. Niin mä ajattelin, että koko kalju olla. Niin vitsi, kun mä en muista yhtään, mutta perukin kanssa ei ollut siellä terassilla. En mä koko kalju ole ikinä. Mut se tunnisti kumminkin heti. Ihan heti tunnisti. Mä olin heti silleen kilpolle. No mikä siinä on sitten, että se käyttää sitä niinku... No se on sen juttu. No miksi käytäisi, minkä takia sillä ei ollut sitä sitten niinku siinä...
Ei, se on varmaan, kun se menee lavalle, niin, niin. Se oli ihan normi kuteissa. Se sopii mun mielestä sille niin hyvin. Niin kuin, mä dikkaan niin paljon tosta yösydämestä. Niin joo, ja vitsi, siis, Martti on ihan aiheesta. Toivottavasti jatkuu, toivottavasti jatkuu. Niin se sätti juttu, joo. Joo, toivottavasti jatkuu niin vielä, mutta se voisi tulla ehkä vähän aikaisemmin. Mutta eikö se tule sika myöhään? Vaan monesta tulee? Martti vaan 11 alkaa varmasti. Vai vielä myöhemmin. Mun mielestä se tulee joskus 12. Olisiko se 12? Ei, se vaihtelee aina niinku joku sunnuntai. Ohjelma loppuu niin. Ja jotain. Ja se oli, mä muistan silloin, mä olin, asuin itse Kouvolassa. Sitten mä menin Vantaalle just mun kummipojan perheen luokse. Ja sitten oli, että nyt lähtee tänään Martin keikalle. Sitten mä olin, että Martin keikalle ja kuulostaa tosi hyvälle. Sitten autossa kuunneltiin Martti Servo. No. Niin siis mitä biisiä silloin? No siis silloin Sini taivas on viikonloppu. Loppu. Me kuunneltiin töissä ja sitten kuunneltiin aina tuot perjantaisin. Viikonloppu, mennääks taas? Me vedettiin loopilla just, että viikonloppu biisi. Viikonloppu, viikonloppu. Niin autossa kuuntelin, että ollaanko me ihan oikeesti menossa tämän keikalle. Ja siellä mä näin Ilpon ekaa kertaa, mutta ei mitään muistikuvaa koko Ilposta. Siellä vähän pääsi sellaiseen fiilikseen, mutta sitten kun Ilpoa tutustui, niin sitten hän Martti. Mies kaikki biisejä sinne, kun mä en muista ulkoa niitä koskaan. No silloin se... Se on mama sinisin taivaan. Se on hyvä biise. Maailman puhtaimmat veet. Eikö sä vedä silleen vähän veet? Katsesi käännän, minne ikinä meet. Tunnen kotimaan kosketuksen, se suo hyväilee. Se on kyllä isänmaalin biisi. Valokuvat ja kaupunkikämpät, niistä lauluni teen. Eikö se ollut joku, minkä, eikö se tehnyt TV-sarja musiikin? Joo, se oli se tummiemesien tulkit. Niin joo, se joo, joo. Sisällä. Siis se on niin, niin hyvä niin oikeesti. Se on niin hyvä äijä. Mä en ihan oikeesti nyt ihan näkki. Se on, niin, oho. Se on aika lunki ja leppos meininki niin vetää. Niin. Niin kuin, se äijä ei varmaan ota niin mistään herneet enää. Ei, ei varmaan tressaa kauhean paljon. Hyvä, kun sieltä se porukka huutaa ravaneessa jotain ihan älypää läppää, niin sit se heittää niille niin hyvin aina takaisin, tiiäksä, niin huumorilla silleen hauskasti. Mm. Se näyttää semmoiselta jambalta, joka ei helposti suu. No ei varmaan. Otan. Perunaa.